ja tuntematon halutko, että mä otan tähän radioon jonkun muunkin kuin tämän meidän tiimin tai squadin toi kanava. Halo? Hallo, kuuluu. Onko mikä väri? Oliko mä näin kun? Mä en tiedä. Mä en varmaan voi ottaa joka oman värin, kun mä näin vähän. Kunhan mä saan keltaisen, niin ei mitään muuta. Sininen, joo. Se on hyvä. Ei vittu, Parkko, väärä kanava. Eikö vissiin säkin kuulit väärin? Joo. Siis jos nyt vaihdat kanavia alussa, niin sulla on kaikki oikein kanavat. Hyvä. Mennään. Mennään. Pitäis varmaan, mutta se onkin pitäis laittaa oikea kanava. Mihin pitää radioa se tulla? Hyvä lyhyempi. Se mun kanava. Että ollaan onneksi ollut tätä mettää, kun hän vituusti. No, jep. Raimo vettää 50 metrin päälle, se on se purste. No vihollinen ei pääse granaatin heti etäisyydelle, niin kaikki on hyvin voitille. Taktinen vetäytyminen puiden taas. Okset suojaa meitä. Jumalauta, tässä kartassa on merkkejä paljon. Kaivomassa. Menittekö te Rauniotalon ohi jo, Troska? Joo. Se Rauniotalosta oli ehkä 50 metriä ja sitten vasemmalle puolelle tietä.
Oliks hän onnea toi Essenia? Tarviiko mulla olla lapio, että pystyn jeesaamaan sua? Joo, pitää olla. Onko sulla muuten lapiot? Meidän asemat olis periaatteessa niinku 50 metriä eteenpäin. Bravo, mä vaan tuota 10 metriä eteenpäin takana. Toi valotuspaino. Se haittaa. Piti ottaa. Me ei nähä tästä vaan mitään. Tää on ihan vaan siitä voi. No, missä siellä on parempi? Käykää etsimässä parempi. En mä tiedä, missä on parempi, mutta me... tänne. Älä, ootko sä siellä vielä? Tuli just tänne. Noin. Kaivetaanko me tähänkin nyt? No siis... En mä oikein tii. Kun vihollinen pääsee tähän vaan niinku... Silloin huonosti. Me ollaan nyt 100 metriä pohjoisen meidän omasta asemasta. Ja mikä tästä on tästä kivikumpareen päältä näkee, niin tuo seura on nyt. No, sen tavoitteen mukaan varmaan ne asemat pitää katsoa. No tätä meidän piti katsoa, mutta nuo asemat, mitkä meillä ei merkattu, niin se sippas. Tavoitteen mukaan. Joo, eli toi Eko kolmonen, mikä on niinku siitä susta nyt vestiin 50 metriä. Tai siis käytännössä se Kivikon vestireuna vaan niinku. Jos Raimo näkee sinne... Se on ottanut tienmyötäisesti aseman, se näkee sinne pohjoiseen, niin... Niin pitkälle kuin sitä tie vaan on. Otaako muilla kaivaa noita asemia? Joilla labio pystyy, ja joilla labio myös pystyy auttamaan, niin mä sitä ei pysty. Mulla on labio, mutta kun ei tänne kaivaa. Ei ole munkaan kaivassa, välähtää vaan toi ja katoa. Ja vittu. Ootteko te varma, että te johonkin kallion kohdalle koettamassa rakentaa sitä? Kun me ei tule edes koko saatanan menua. Mä tein, voiko tässä olla liian jyrkkää tai jotain? Se voi ehkä olla kanssa liian jyrkkää. Mä en ole ihan varma, mikä rajoituksia siinä oli. Mä olen ainakin pystynyt kaivaa ihan onnellisesti vielä tähän mennessä. Mennään pallista, että löysin asema. No, ei, niin. No eipä tässä hirveästi muuta kuin tuohon, jos tää kivikko menee täystelemään, niin näkee ainakin. Sen päälle, kun ne on mennessä skylinea, mutta katsoo tätä vestireunaa kivistä, että ne ei tuu siitä. No, en kyllä myös kuulu olla. Okei. Siis käytännössä, että näet johonkin tähän, kun ne nousee tähän, niin tapat. Yes. Etit semmosen aseman, ja semmosen, mistä ei näe sua. Mieluusti kauempaa kuin 10 metrin päästä. Homma selkeä. Tuo kalteus näyttää vaikuttavaa siihen.
kaikki ylimääräinen liike pois ja silmiä johonkin suuntaan. Päässä on vihollista. Te on takakkoisella vihollinen. Näettekö sitä Rain? Näet tällä hetkellä. Tuntematon, miten tulen käyttö sitten? No, ei ainakaan tässä tiellä mennä. Mihin voi olla, että äsken meni, mutta ei mennyt. Niin, se, mutta se on se ihan kaukana. Joo, mä katsoin just sinne mukaan. Mikä meidän tulenava on? Avataanko me tuli, kun nähdään vihollinen? Eli kysyä sulta sitä. Mä kysyin pitkässä. Sä et kysynyt pitkässä. Kysyin. Kyllä se tuli lyhyen. Ei. Siis sillain omaa harkintaa käyttäen, että jos pystyy ottaa muita mukaan tai ampun kiväärillä enemmän ihmisiä tai jotain. Kakkonen on nähnyt tuo idässä jotain vihollista. Ammu kohta tuu, että vaan semmoinen pystyy. Viholliset näkee, että mihin ne liikkuu tosta. Ja näkyykö Pia tuosta meidän takana? Teltta kakkosen itäpuolella joko vihollisryhmä jälkeen?
ulkopuolelta lähtee henkeä. Mä peruutan pikkasen suojaa. Mä en muuten ihan meidän päältä. Jep. Tulee. Menee ohi jo. Ei. Se me peruuttaa taakse. Spektaan. Nousin jo takaisin tarkkailemaan. Sama. Vihollista teltta ykkönen. Teltta ykkönen southwesti 200 tai 50 metriä. Pallisti tulee ehkä sun näkyviin 20-30 sekkaa. Tohon meidän itäpuolellekin tulee. Jontka. Joo, on ammuka. Ammu vaan. Vähän pitemmälle, jos saat 10 metriä ehkä pitemmälle. Selvä. Onks ne jontka? On. Meidän alapuolella taitaa suoraan olla. Juu, meidän alapuolella on suoraan, lähde pois. Tuutsä? Juu. Pallisiko tuoda irti meidän alapuolella sen kalliolla vihollista? Otan sen kolmosen luoksen ilta. Tai siis bravo luoksen ilta. Siihen missä te kaivoitte aluksi. Pallisiko kunnossa vielä? Älä sano, että putos. Fuck. Siinä oli vihollista jo aika paljon lähettä. Markkaa omia. Tehdään etusyppäksi. Siinä bunkkerin
vanhojen asemien takaan. Miks nää nyt on vielä omiin? Voisella olla niitä. Siellä oli ne kakkosen rippeet. Tässä on joku reppuradiomies, kattoo niinku pohjaseen päin. Mä kyllä tunnistan vihollista näillä kamoilla. No vihollinen on tummempia, me ollaan vaaleampia. Me ollaan eiks me olla tummempia? Noin vihollisia. Siis me ollaan vaaleita. Mä ryssäkamat, niillä on noin tummemmat. No, meillä on kyllä tummemmat kamat. Mä oon sekasin saatana. Aimo. Kyllä noin on savu itäpuolella vihollisia. Näin pohjaspuolella. Tässä näkis, jos nää ylittää tosta meidän ohi, niinku tänne salttiin itäpuolen. Joo, siellä savussa on vihollisia. Intia kakkosen suunnalla vihollista. Pano vissiin noin, mitkä pongattiin. Kallepa, kiviä vasemmalla. Puolin kolmeen. Jonkun pitäisi olla kallioväleen. Kallioväleistä tulee vissiin lisää brukka. Tuo kun se tuu sinne, niin siellä ei kohta kukaan paikalla saa. Ihan paskataan me tähtä. Onko se siinä kivillä vielä? Juu, on. Mä tuun siihen takaisin. Raimo, Troska, missä te menette? Mut se saattaa olla ihan kiven tuntuma sitten vielä vihollista. Meidän aikaisemmissa kallioasemissa on ottanut. Vitti. Tallepa tien toisella puolella isti. Juu. Raunion talosta. Raimo ja Roska teidän sinne juoksuolella piirrein tulossa kohti vihollista. Tykkää meistä huomiseksi. Mä en nopeasti lähellä. No katsotko sä sieltä, mä katson tänne. Ei pysty, nyt ollaan irti. Kuitti. India 150. Ota se savun turvipyrä pois siitä. Pohjainen, niin vihollista siinä tiellä.
Ota sen savuntruvi vielä pois, kun pääsi. Mä haavutun. Oma heitin nyt tulee India 1, joo India 2, mä käyn niistä kauassa. Otetaan koko porukka irti India 3, joka on hengissä. Juu, se oli vähän paha, se oli siinä. Mennään tuohon tielle. Juu. Metrin päässä oli vihu, niin se oli vähän paha. Mut otan laukauksen vaan ja totesin, että nyt lähdetään vittuun. Nämä molemmin puolin alkoi olemaan, niin se oli selvä päätös, että nyt ei enää jää. Niin. Tää paikka on nyt käteeni kuntoon oikeesti.
siinä voisi olla paljon omia, mä tuun sinne takas. Kallilaissa vihollista. Mä sanoin, että tuossa itse halusit jäädä sen. Vittu, mä kävelin vihollisen vihreä tässä omo piirissä. Mitä tämä on? Mun ne puskeet. Mä katsoin hetken sitä omaksi, koska se katteli sille suuntaan, että missä oli vihollista. Pidemmällä joku 50 metriä vielä meidän asemista tuntuu. Eli ootteko te I3-osasta länteen vai? Joo. Tappu sinne päin. Nyt tuota irtaantuu omia, okei. Tien länsipuoli ei kohta ole aina turvattu. Omat näytti irtaantuvan äsken tuosta meidän pohjoisesta kaikki. Tietä on ollut meidän tasalla tien itäpuolellakin. Se on AK, niin se on oma se on. Joo. Miks meillä on AK kanssa? Tää vihollisellakin on. Siis jos on AK, niin on oma. Vihollisellakin. Niillä on se... Vittu, se näyttää ihan AK. Se on ihan AK näköinen. No ei oo ihan. Sen verran, ettei pysty erottaa tältä matkalta. No niillä on RPK, meillä on PKM. Meillä on niinku vähän niilläkin PKM. Yksi väriset nää vaatteet, niillä on enemmän kaksi väriset sen liivin takia. Niin on tota niin... Tonne... Hui. Jou, hui. Kato kohti. Mä en tiedä. Tulee aika lailla. Tuntsi taisi ripata äsken. Jos tuntsi ei kuulu heti, niin se on ainakin ihan vitu rip. Onks sä troska ok? Okei, tuntsi ei troska ei ole ok. Onks sitten missä painit tässä, mutta oli tässä. Tuolla heitin keskityksessä. Yritys on kova. Katsotaan kuinka paskana ja pystyykö pelastamaan. Oi, meillä kutos äsken ryhmäjohtaja kuin toinen sankari. Tuleeko me suojaamaan tota Raimon kanssa? Vihollista oli sitten ihan tuossa Northeastin 50 metriä kallioiden luona. Voinko siellä tähän katsoa vähän tätä aukeampaa, jos... Joo, mä taisin tilata kaikki. Kuolleita. Ok. Ei näitä pysty pelastamaan. Kalliskin.
kalliolle itäämällä. Hän tulee takaisinpäin. Käytä joku muu ryhmä hoida. Yes. Mä vaihdan tuon joukkueen verkko tuohon lyhyt autoradioon. Niin. Mä vaihdan tuon joukkueen verkko kuunteluun, niin mä ilmoitasin, että tutsoo hetkellisesti pois. Joo. No sinne käy hyvin, jos ottaa joku 4 vai 6 laakien mortarista suoraan niskaan, niin liiraa kyllä vitu nopeasti. Juu, niin se meni. Vai? No niin se kyllä meni. Tulee länsipuolelle pitää. Sillä. Tiedä missä täällä omaa tänään hengissä ja missä ei. Laukauksen vaihtoa tulee no mikä toi India 4 ja 5 välillä. En tiedä mitä siellä tapahtuu. India 6 on vihollista. Ahaa, eli sieltä on mennyt vihollista. Siis vihollinen on joo, se puski sieltä. Pitääkö me tehdä asialle jotain? En mä tänne kokeista.
kai neljäkö? Niin, kai se oli. Pitäisi sanoa kolme, mutta oli kai se nelonen sitten. Kun vihollista on siellä India 6, niin en mä tiedä pitäisikö mä mennä India 1, 3, 4. Ja mikä 3, 4 pitää sen kautta. No ehkä. No kun yhdyskentää kylkeen tai selkään niitä, kai se on jotakin loogista. Mennään mieluummin selkään. Mennään. Mistä asti mulla on menossa länkkää? Mä tottaan mennä vittu suoraan melkein kyllä. No siis niin, India kolmaselle me ollaan nyt sitten nelosen vitasen kautta. Kutoselle, kun kutosella vielä sitä. Me ei oikein saatiin sen tästä. Joo, tää on taas rähin. Ei varmaan hirveä. Nyt se porukka kasaan. No eikö me oltu jo äsken? En mä tiedä mihinkä porukka lähti. Jäti tää tien viereen vaan. Nousin. Mennään vaan eteenpäin, siis on mulle vain. Mä oon kaikki mukana. Jos tässä on nyt kontakti. Mä oon tuolla kontakti. Jaa, tää kappas on kiinni, mä rupeatte tää muu. Niin on tässä vieressä etuvasemmalla. Pyöriikö hullu saatana siellä? Osaako proska? Joo, se nortti, mä olen vihoilla. Ottiinko se jättää ne siellä? Jatketaan suoraan niistä tästä. Mennään proska. India kutoselle tulee tykistä, ok. Eli me ei mennä sinne. Vittu, nää on vihollisia tässä ihan vieressä. Omia. Mitkä kattoo sinne pohjoiseen? Mä lähit itään. Mä lähin saltiin sitten. Se on rinnettä ylös vai erittäin mukas? Tää vähän nousee ylös. Miksi sen alle pakavus? Mä oon nyt menossa kangaslaakson läpi. Tuntemattoman luona. Mä en tähän rinteeseen se terpenelien tuntuma, kun se tuli se heiti ilmoitus. Juu. Mielestäni nää omia etelässä, ne on kyllä ihan 100% vara. Nyt on Raimonta sen kangas. Totta niin. Aukolla vielä. Sä oot varmaan näet meijät. Okei, mä en oo ihan varma, että noin omia noista meidän terpeenilöistä sautiisti. Ne ei tunnu omilta. Ne ei näytä ihan omilta. No mä nyt juoksen sinne. Mä en suosittele. Nyt se ei tulee. Kyllä, mutta tulee sen Intia kutosu. Ja tuo vihollinen olisi sitten pitemmällä, se oli maa kakkosella. Lima kolmosella vielä.
edessä ei ammuta ihan vielä. Joo, suoraan edessä. Mä oon sitten ampunut aikoja sitten, niin mä kiinnitän huomioon itteni lopunkin. Haavoittuneita paljon jonkun rinteen kohdalla tai painanteessa. Eivät putoa. Jokainen puskee pikkuhiljaa eteenpäin sinne mihin ammuttiin vihollista omaa tahtia. Suojasta suojaa. Tässä kivien takana vihollinen. Varon alle saa otista ampuja. Lähellä, lähellä, lähellä. Tulee southwesti. Vihollista vastaan ne otti taaksepäin. Saatte tuntematon. Raine molemmat. Status. Tarvitsä sä Raimo saaksä paikattu itses? Sun et tule jotain osumaan. Niin, että jos täällä on vasta kuin ekoa kertaa. Mutta ei mä... Tuolla me ollaan saatu aika paljon. Riippuen. Tulitaanko kolmesta suunnasta vihollista vai kahdesta suunnasta? En mä tiedä, me topeltiin vihollista selkäänpäin ja sitten yhtäkkiä vielä vihollista joka puolella. Mä en tiedä, miten me selvittiin sitä tilanteesta, kun mä olin valehtelematta vihollisten välissä silloin, kun me aloitettiin se kontakti. Mä tiedä. Me topeltiin vihollista tonne ihan itälaite, jonnekin India kutosen limaa kakkoselle ja yhtäkkiä Terme 4:llakin on vihollista, kun me ollaan siinä. Siis yks vihollisen jätkä käveli käytännössä mun viereen silleen, että voi oot sä omaa, sitten mä ammuin sen. Vissi ei sanonut mitään, mutta se olisi voinut ampua mua varmaan aikaisemmin. Ja... Ainoa mistä ite tunnistaa vihollisen, niin pitää nähdä toi aseen lipas, niin siitä väristä tunnistaa, että okei, okay, no toi oli vihollinen. Onko? Okay. Ainoa mistä ite tunnistaa, oli sen liikkumissuunta. No se tuli vittu suoraan päin, niin... Ei kannata vetää, että omat ampuu sieltä. Väärä suun. No eikös tässä ryssiä olla? Kuulu asiaa. Se on jotenkin tosi vaikea tunnistaa. Oo, joo, äkkiä vaikea tunnistaa. No se nyt näkyy jo siinä pelissä, että... Mut ei kyllä no, tunnu siis sanotaan kuolevaakaan viholliset, kun niitä ampuu. Perus ryssäkuvio. Mutta sama siinä pätee meihin suuntaan kyllä, ettei kyllä itekään pudonnu helvetin helposti. Joo, mutta... Jos toinen tuijottaa sua Kalasnikovilla 5 metrin päästä, niin... Alle. Joo. Ai säkin kuulit. Vaikka. Joo. 4 mä niistä. No mä muistan yhtä varmaan pari kertaa päähän ja se ei puotu siltikään, niin oli vähän... Sitten kun kipinät vaan lenti, kun mä ammuin sitä. Jos sä tarvis niitä japanilaisia konekivääriä, missä pistimme. Joo. Sitten oli
Sitten oli niinku jollain huuto päällä siellä kauempana. Mä kuulin ne, niin mulla oli niinku justiin sotaan, no mä en nyt vuoden kuivin tai hetkeen. Saatana, siellä oli kolme tota mun. Näkyy hän niin kauan kuin on elossa, niin siinä kartalla. Noin ryhmäjohtajat. Joo, perpe. Kuitenkin haavoitti mun niinku tossa äskeisessä tappelussa, mutta... Blue Force Tracker jo kaikki. Tää oli niin vitusti vaan. No, vissiin ryhmäjohtajilla ja... Varajohtajilla kans sitten. Me pakitetaan pikkuhiljaa tuohon radarsteeseen ympärille. Ne vaan liikkuu niin helvetin hitaasti, että... Se oli hauska, kun vihollinen tosiaan hyökätään vihollista, joka on puskenut meidän läpi selkään, ja vihollinen on puskeen takaisinpäin, saatan. Joo. Ja vittu, kun sanoit, että onko tuolla vihollista, niin mä kurkkasin, että ei saatana, sehän puskee päälle. Mä ihmettelin juttuja, että omaa komeita siltä ampuu. Eikö se ole? Joo, sit. Mä kuulin Eko kutosen viereen. Me oltiin siis Eko kutosen tasalla parhaimmillaan. Niin oltiin. Sinne me istuttiin pitkään. Toi... Ja sillä vaiheessa kun... I made a silly mistake going out there alone. Eka Nordisin kontaktin oltiin TRP nelosella. Ja vihollinen oli silloin koukkaamassa idästä. Yeah. Oh, there was enemies there, so they were trying to fire at the enemies. I walked up on the enemies, killed them in my panic. And then I fucking killed them. Kolmosen RJ, onko se ensi jo kolmosen RJ vai kuka oli? Niin en oo. No, eikö India nelosen länsipuolella? Siis meillä oli porukkaa jossakin tässä. Tässä. RP nelosen. Tää näkyy tää merkki. Niin. No ryhmänjohtaja oli eri paikassa sitten. Siis ryhmänjohtaja oli jollakin tällä paikalla puskemassa tänne päin koko ajan. Vihollista oli jossakin tällä alueella. Ja sitten ne puski takaisin TRP neloselle. Kymppi ja kolmen oli tässä molemmat möllötti. Silloin kun me otettiin eka kontakti, kun me tultiin respasta. Joo, kun me lähdettiin puskemaan tuonne Southeastin, niin kontaktia tuli jossakin täällä. Jossakin täälläkin tuli kontaktia. India Villain. Ei tarvitse varmaan pelätä sitä, että kannattaa tuonne bunkkerille vähän päästä. Ei. Ei, ei sinne varmaan pääse enää. No ei, varmasti tuossa etelän kautta, tai Hotel Kutosen kautta pääsee vielä. Joo, Bravo pääsee, mutta se tien itäpuoli on sellainen vitu villilänsi, että sinne pitäisi saada organisoitua porukkaa, jolla tapella vastaan, niin... Lähetäänkö hän tiedemään 300 viikset? Miten mä en ennen huomannut? Hitler viikset. No ei voi, ensi jo. Mitä? Ei ole Hitler viikset. Eikö sulla Stalin viikset? On our side. Kuuluu asiaa, eikö se näin ole? We're still holding Bunker Hill, which we pushed out two squads to try and help Alpha by taking Echo 6 and shooting them in the back. But we ran, it looks like we ran into the enemy on our way there and got wiped out. Tuolle sellaiset deathmatchit tulille, että jos tähtisit väärään suuntaan, niin sut ammuttiin. Mä kävelin jonkun konekiväri mihin taakse ja se tähtäs sinne vihollisen suuntaan. Mä mietin, että tuo kuvio ei kyllä näytä ihan omalta. Itse käytyi kattomaan mua päin ja katteli samaan aikaan siinä, että viime. Kukahan toi oma? Se on only eastern flank. Lima kolmosellahan on ollut kauan aikaa jo. Kovaa tahtia kyllä. Okay, so for information, I just died in Lima 3. So we have still enemies inside him, a few probably hiding. I think it was just one guy killing me there because he was hiding inside a house. Okay. So just for information, so it's not clear in Lima 3. Probably they are pushing, they're doing their push now. So we're gonna drive to Lima 1 and then we'll just try Alpha guys. You guys will move and try and push in the east. Try and push their flank. Well, Bravo guys, just try and hold the radar station. Sounds good. Mikä viimeinen tilanne siellä on? Me tapeltiin TRP-neli. Joo, me Troskan kanssa kuvaltiin kanssa TRP-neli. Me tapettiin kaikki siihen etelään, niin me ruvettiin sitä nyt siinä teitä nyt siellä. Joo, sinne tuli aika paljon sinne TRP-neloselle. Ne tuli takaisin sieltä jostakin Limaa kakkosen suunnalta sinne osa. Joo. Me tapettiin ainakin yliryhmässä. Joo, sen mä tiedän, että me tapettiin paljon, mutta mä käyn ihan haavoittiin aika montaa sinne kanssa. Mä varmaan elin tää respassa, niin tällä porukalla ottaa vastaan. Juu, varmaan pystynyt putsasantua ja ottaa takaisin haluttu. Kukaan meillä on tiketin kohta loppu. Ainakin yli 20 on mennyt tässä vaiheessa. Ja mitä?
20 tikettä mennyt tässä vaiheessa. Ja. Ei vasta. Ja. Sehän ei paljon mitään. Ei voi olla. Niin. Did anyone have the truck? Everybody's going to Lima 1. Everybody's going to Lima 1. Kevyesti meidän joukkue vaikka yhtä aukkoa. TRP-nelosesta länteen, niin ainakin laukauksia kuulumaan tässä Lima 2 ja TRP-nelosen välimaastossa tällä hetkellä. Onks Bunker Hillillä teidän jätkiä? Ei, me tiedä, me tapellaan tuolla Lima 2 TRP-nelin. Alkuun kaveri. Tiedätkö, vihollisen hotellin 4 tällä hetkellä? Niin, Fulson's on his way back in. We're rolling out now. Enemies in the red smoke. Vihollista punaisella saa kuulua. Tuntematon kuuluuko? Missä? Plarosta. Muutenkin kuulee, onko se ehkä kerekki kuuntelema. Mitä? Noniin, selvä. Meikäläinen on tässä TRP-4-3 välillä. Uudelle. Kuolevaa. Me tullaan sen TRP-4. Mut me... Täällä oli vihollista reilusti. Missä se TRP-3? TRP-4 Lima 3 välissä oli ballistik ja sanoi, että vihollista on hyvin toistettu. TRP-4. Sen jälkeen mennä video. Videot tulee hot out. TRP-4 tuli ihan vitusti. Resta tulee Lima 1. Se voi olla vähän liian lähellä. TRP-4 tuli ihan vitusti vihollista. Alpha, we're about to arrive. Yeah. Bravo call signs, Bravo 7, be advised. Enemies tier 4 currently. Eli Bunker Hillille voi tulla vielä, onko oikein? Don't get out yet. Bunker Hillille lähikontakti east east north east. No niin, ei oo puskemassa. Onko se alfa menossa? Kauko ainakin hengissä. Oli kauko taiteella sitten meidän ryhmä. Ei, me ollaan menossa sinne itään toi. Joo, okay. Ne hyökkää nyt sitä Bunker Hillia kohta. Dismount. Dismount. Ulos. Jaa, mun perään. Missä vitussa on? Älkki on joko te vaakavilainen. All Bravo guys, reinforce the Bunker Hill. Reinforce the Bunker Hill. Yes, mä oon tässä TRP-4 eteläpuolella tällä hetkellä. En tiedä mihin se kaksi taistelijaa meni, ketä mä kohtasin, mutta mä sain paikattua itteni. Kuitti. Onks se siis ne tien varrella? Mitä siitä tiestä? TRP-4 etelän reunas. Me tullaan... Onko sää tien reunaa pitkin tulla niinku turvallisesti siihen? Vihollista nordtiisti tuntsalla kaivautu asemiin. Ryhmän verran. Tässä meidän edessä juoksi joku. Tuntsa? Juu juu. Aa, vaan tulee. Ainakin kaksi poissa. Kolmas vahakasti haavoittunut. Siinä oli enemmän. Joo, mä koitan nostaa siihen mäelle. Kontaktin jälkeen paljon stikrittyvästi. Sain. Ui.
Puhunkopa siis heittää nauttia. Pallistu, kun tuu vähän taaksepäin mun paikkaan sut. Näin granaatti sen. Sain. Ei granaatti tuu yltää sinne asti, se oli liian kaukana. Näin se sen. Mulla on hyvä. Se granaatti. Sulla on vielä heitteitä, eikö? Pitää, juu. Mä paikkaan sut äkkiä, niin... Vähän ammut ne. Ammun yhä sen maan päälle. Se on semmonen oikein hyvä kuoppaviihmi, on poppa-granaattia sitten. Jes. Laita vielä verta valumaan sun. Juu. Mä etenen vissiin oikealta tuon heitin. Heitin toi siihen asemaan. Joko verta laitettu valumaan? Vissiin paikka Raimo sinne. Ei sillä ole ketään muuta kuin Raimo. Tämmönen paikka. Kaksi siellä on näkyy. Joku oma on tuolla. Mä oon mun oma. Se pitää se sieltäkin. Tulkaa ne muukki sitten äkkiä, että mä oon päästä tuolla paikka Raimo. Joo. On tossa ne... Mä kuulannan sen. Harjanteille pidä se hallussa äkkiä. Saatteko te piettyä sen harjanteen hallussa vai onko se menetetty? Pahalta näyttää. Pystyn nää iso aluetta kattoo koko aika. Jotka on vähänkin kunnossa, niin hoitakaa sen pallistikko ihan vitun paskaa. Oma ryhmä nyt puskee tossa meidän rinnalla. Hengissä sitten. Tuntematon, saatko laastari mun jälkeen? Mitä? Saatko laastari mun vasempaan jalkaan? Tuli paikalla. Mene. Valmis. Se joka puhuu on vihollinen. Joo, muista olla täältä kykyis päin. No ei mulla jellinginen luule, et mä oon lähempänä kuin oikeesti on. Omat on melkein paskana sitten tossa Eastissä. Kakkonen kuollu.
mappa näkynyt. Tässä on vasta aluetta hallussa, kiitos. Tämä pallistikki tuu kyllä selviämään tästä. Ihme kyllä! Kuitenkin, vaikka mä kaikkeni tein. Niin lähellä. Nollepa koriksakin. Mä kuolin, mutta mä melkein saan pallistikin pystyyn sitten kaiken paskan maahan. Joo, hieroit kyllä ihan kohtuu hyvin, ettei siinä. Sitten on vähän tällaista, meillä kahtuu ryhmiä käytännössä sekunnissa. Me ollaan niin pieniä ryhmiä, 5 hengen ryhmät. Ja se vihollinen puski takaisin siihen päälle, kun kaikki muu kuoli ympärille, niin sit se tuli putsaamaan sen loppuun. Mä luulin, että Raimo piti sitä kukkulan päältä, niin mä puskin, katsoin sinne etelään vaan. Tai itään. Mä olin siinä kukkulan päällä kyllä enää. Mähän tuli sitä ojaa pitkin ensin päälle. Niin tulikin sitä ojaa myöten sinne tuli. No joo, mutta sieltä kukkulan päältä ammuttiin, mutta kun mä katsoin sitä ojaa taas. Okei. No, ne oli näitä vuosituhannen ajatuksia. Kaos, kun ei ole kommunikaatio. Enemmänkin, että ryhmien väliltä puuttuu kommunikaatio. Siellä on ryhmät kuollut ja kaikki on kuollut. Ei, no siinä vaiheessa, kun me mentiin sinne, niin me oltiin kyllä molemmat ryhmät ihan hengissä ja voimissa. No siinä kohtaa ei tullut vähän samassa kohtaa. Sitä on syystä. Nyt me ammuttiin kakkosta kylkeä, kun multa meni ohitteet ne puski. Nyt se voi olla meni varmaan omaankin pikkiin vaan. Hirveen väkivalta siinä kontaktitaan. Se ei jää koskaan kukaan linjoilla. Tuli tuommoista lähitappelua, niin... Joo, tää on tämmöstä. Tää on aikaisemmin ei varmaan ollut mahdollisuutta kai ketään paikata noin kontaktien takia. No, tää on mennyt tunti.
Saakes mennyt tuntia vartti. Näyttäis siltä vähän yli. Kai se on sit ihan hyvin pitänyt sinulle. Kyllä tuo on hyvin sinulle. Putiket metsässä. Jossain vaiheessa aikaisemmin. Niin. Eikä tosta Bravosta nyt vissiin on hirveesti väkeä tässä. Ehkä ne on vielä hengissä. Ne pitää sitä bunkkerille ja vihollinen hyökkäs sinnekin kovaan. No, jos ne saa kulutettua viholliset kittiä helvetistä, niin kyllä tää vielä yksi saattaa kääntyä. Kyllä mä vähän päälle, että tuossa äskeisessä kontaktissa ei kulutettu niin paljon kettejä viholliselta. Se oli aika lailla varmaan 1-1. No voi olla varmaan yhden suojan yhteen just. Mut se on taas meille niin huono. En mä tiedä, se me tehtiin siinä alussa kyllä aika paljon tappioita kanssa. Joo. Vähän hyvä, kun ne kaivoi siinä aseemia, niin sai 3 vuotta siihen paikkaan. Oh my god, are you shitting me? Yllätyin täysin, että siellä vaan kaivetaan satana aseemia. Joo vittu, no heti kun ulkiks se kun pääsee vähänkin lapio niin paikkaan, se pehmeä maa, niin ruvetaan kaivu. Ehti asemoitua siihen ja jättää hengitystä ja laittaa tähtäin kohdalle ja alkaa napsuttelemaan. Juu. Sikin aika hurjaa, kun lima ykkösen sulle jalkautettiin, niin vittu siitä... Mut no okei, varmaan vähän aikaisemmin kyllä jalkautettiin, mutta siitä joku 50 metriä eteenpäin. Näet jo vihollista. Jep. Takaa 100 metrin päässä. On tällaista. Kuulla, kun oli ykkönen yhdessä vaiheessa, tuli kaikki respasta. Kuoli yhden minuutin sisään, kun ne pääsi takas kentään. Katsos vaan käveli suoraan välityksen. Joo, paljottikin jo teeskin kyllä ihan mukavasti osumaan. 2 granaattia vielä kerähti sun jaloissa. Juu. Mä ajattelin, että... Ei ollut paikkaa, missä sä et olis ottanut osumaa. Jep. Mä sain jo, siinä kun mä yksin jäin, niin... Torsoa ja oikeeta kättä mä siinä hieroja sai apot itteni kuntoon. Raimua siinä paikkaa, niin katsotaan, että peruutit taaksepäin. Paha olisi haavoittunut, sitten sun granaatti räjähtää jaloissa. Että jahas. Joo. Taas mennään. Ja respa matikka taas.
Alright, let's go. This time it's phase one instead on the drop-off. Pikka odottaa meitä täällä taas. Sä teet... Niin, lima ykkönen taas vaan. Okay. Hmm. Nyt toi menee täältä kyllä. No, mennään sinne kyytiin vaan. Katsotaan päästä. Oletko odottaa täällä 10 minuuttia vai? Mä menin puskaan piiltä. Come on, Joe. Going to phase one. Tää on saatan niinku pelleauto. RJ ja ulos. Tätä turhaa jääpä ulos. Yeah, sorry. Joo, ei mitään radiota. Go into the last truck. Or, should I pick you up in 2 seconds? I'll just leave it with us. I'll be back in 2 minutes. What? Okei, jäädä sinne suoraan. Mä tuun tosta perästä. Perästä sitten. Se on ollut. Tiimä, et kuka on ollut. Retä on. Ei kukaan säkätä. Tarkoin päivä. Tarkoin sun, että työkätä itselleen. Säkää. Ja tuutte mato pallistikin, niin pyketään seuraavalla kyllä sitten perästä. Uidu. What do you remind on dropping out of the team one? So you just probably need to fight up with the team by right okay, taas Right, enemies are attacking Bunker Hill from the east, like this. We are here. I want you to take your guys and push up here and engage the enemy in the flank. But I saw them with my own eyes pushing up here, over the open terrain. You got that? Copy. Take it to and push them up. Go ahead. Any Bravo guys here? Any Bravo guys here? Anybody in Bravo? Sama juttu kuin viimeksikin päin. Me ollaan J7. Samat meistä. Vittu tää kun tulee kuolevaksi. Jos otetaan joku muu kun nallepa kärkeä, niin mä oon tyytyväinen. Roska menee nyt vapaaehtoja. Ei mua. Sä voit napata nyt matkalla kun sä ammut. Ei kyllä muutakaan ammuksi vielä loppunut lähellekään. Juu. Siellä on kai lima kolmosella vihollisia. Ketä vittu ne ampuu sitten? Siellä on jotain ykkösen jemiä. Ykkönen on siinä. Kolmosta ammutaan tuota punkkarihiltä täällä. Meitä ei nyt kiinnosta se. Siis Bravo kolmosta. Me ollaan nyt lima yks. Granaattia putos tulleen jisti. Joo, ne ampuu. Se illin näkyy, missä me kuvaltiin, niin se on tuolta.
Saadaanko me suunnat? Koitin ampua ja en osu. Mä oon täällä missä me nyt valtiin viimeksi. Siinä oli siellä bunkkeris. Bunkkeris. Siellä on satana uras. Suoko mä ampuin saa? He? Mua on sun takaa. Ei kun kummut saa. Mä oon tuossa kyllä itse asiassa mihin me kuultiin. Tapettiin tästä vihollinen. Jatketaan. Kuitti. Tiedättekö missä me ollaan? Se oli vihollinen. Tosiaan vihollista ei mennä tuolla meidän jistissä etelään päin. Jees, mä oon lima ykkösen eteläpuolella, eikö mä etenee? Terveinen liian. Sain. Tapettiin niiden joukkoja. Raimata. Mä oon tulos siihen mihin kuoltiin viimeksi. Ansu. Saltisti saattaa mennä. Joo, kuuntelin lähellä. Ne jää tonne meidän saltisti. Pääsisikö tästä ampuista? Tästä näkee. Tällapa tähän. Granaatti mun ylitte. Oot valmis. Lentän. No toi on nyt vähän hankala, toivottavasti me nyt saatais vaan niinku porukkaa silleen kasaan, että saisi jonkun koheisin linjan. Tää nyt menee tämmöset tipottaen, me hävitään tää kilpailu kyllä. En tiedä, onko epäsuora tuli tehnyt mitään. Alussa oltiin myöhässä, olisi varmaan pitänyt sen. Mä kuulin siinä ihan alussa, että tulee Delta 2, Delta 3 alueelle vihollista. Niin siinä olisi pitänyt heti vaan tilata se, mutta ajattelin, että nyt on pakko katsoa se käsi ennen kuin ne aloittaa. Että jos se onkin vain joku porukka, joka yrittää vetää tulta puoleen, se järjestä kuin etiin. Tuli valmistelusta sitten jo niin paljon tappioita, vai mitä siellä kävi? Varmaan se kakkosen kärkiryhmä ei nyt oikein niin kuin hiffannut pelihenkeä. Että edessä ja liian esillä ja sinne tuli epäsuoraan, niin tulivat suolatuksi. Tomi Kämylly. Ottako monta kertaa kuollut? Joo. Tämä nyt on tullut aika nopealla tahilla näitä kuolemia, kun menty samaan paikkaan. Ja, förstärkningen här nu, vad ska jag släppa om? Yeah. All right, same as last time, get it under the truck. This time you're going to Lima 1 again. Vihollista limaa kolmella,
siinä on yksi kahden miehen lauma sautissa omia. Mä tuun se ehtinyt tähän alta. Ykkösen rippeet on siinä sauttipuolella. Okay, moving you to Lima 1. Tässä on vähän liian lyhyet nää respaajat. Oh, joo, ja... Nyt on ollut ihan vitu monen lihamylly vaan tohon. Kun tuu kolmas vai toinen kuolema samaa mesta. Pelkkaa se mikä pystytte. Jos siitä tulee hiljasta, liikkukaa limaa viidelle. Kyllä miten kolmas kuolema samaa mesta. Saitteko? Lyhyen ajan sisään. Onks täällä näköhavaintoa vihollisesta? Raimo roskaa ballistikkiin. Miten menee? Jos teillä ei oo näkyvyyttä siihen viholliseen enää. Varmaan kaikkee. Mikä vihollisen siellä? Mitäkään saa? Onko tässä alfa miehiä yhtä? Toista? Alfan? Alfa? Joo. On. Mä liityn jonkun alfan mukaan sitten. Siksi aika oma ryhmä ei ole. Käytä vaikka... No niin, eli limaa vitoisella northeastiin on vihollista siellä tulossa taas meitä vastaan. Hoppas snart av vid Lima 1 här. Jag tänkte ta mig till Helgat sen och kolla lite väst. Valppain. All right, we're... Thank you.
Joo, päätin tulla takaisin respa. Oli niin hyvä meno. Tervetuloa. Mä en tiedä, onko mun äsken omaa takaa raivoa, niin vedin kyllä saman tien satana respaan. No on kyllä tosi lähellä toisiaan noi kamot, jotenkin. Jos oli oma, niin se ehti kyllä katella mua aika pitkään aikaa siinä. Jos se ei oli vihu, niin miten vittu se pääsi siihen joukkoon 15 ja mun viereen? Ne on kyllä aika hyviä liikkumaan, mutta ei voi tietää. Vähän tunne, että se oli oma. No okei. Okay. Joo. Pousa! Sinäkin täällä. Joo, se nopeasti ruppee. Hän luulee, että siellä ampuu vaan äsken muutenkin omiansa siellä. Tuntsa, olit sä niinku missä päin? Nyt ei kuulu mitään. Sulla mikki mu täällä. Nyt kuuluu. Joko? Joo, okay. Hyvin kuuluu. Terve nelosella. Mm-hmm. Missä se on? Tuolla joo, niin siis siellä, joo, sinun mestolla, joo. Mulla muuten näytä sitä merkkiä. On se siellä, se on, se jäpi tekstiin alla. Joku on siirtänyt sen. Ei sitä pysty siirtämään muuta kuin se, joka on laittanut sen merkin. Eikö joo? Väärällä paikalla. Joo, ei se olekaan siinä. Joo, näin pääsi käymään, kun sieltä alkoi vihollista lykkää. Hitto, ku... Mä en tiedä, pitäis melkein hylätä tuo vitun laita, kun tuntuu, että se on niin vitun epäorganisoitua, kun sinne menee aina. Jaa, Keijoki. Olitko missä päin? No mä olin siellä tien vieressä. Siinä alkoi sitten lykkäämään vihollista. Joo. En mä tiedä, kun me käveltiin siihen limaa vitoselle päin ja siellä oli porukkaa siellä rinteen takana ja rupes ampuamaan K3 hengintä ja meidän piti olla se ainut porukka siellä. No minäkin, me jotakin nähtiin siellä kanssa liikettä, sitten ammuskeltiin vähän niitä ja... Haluan, että limaa vitosesta itään oli omia. Te olitte vasta siellä, niin se te olitte. Eikö se ollut? No minä ainakin katsoin mielestäni, että siellä oli omia. Siinä hukkuu koko ryhmä muuta. Sinnehän meni se... Kakkonen, respusta mentiin suoraan sinne. Oroi. Mä luulen, että sinä omat ampuu omia. Onko siellä mukaan tapahtunut? Kulonen alfa yksi merkki. Onko siellä kettää omia? Mitä? Oltako me ollut nyt ainut porukka siellä? Siis tuolla. Missä? Niin, tossa oli joku oma. Mä luulen, että mä olin jossakin ehkä tässä. Ehkä. Mä en ihan varma. Mä näen jossakin täällä ihan laidassa omia. Täällä on mut jotenkin ristiin. Okei. Okay. Me nähtiin tossa ja oli kuvan ja sitten tossa. Ei kun sä pääsit aikaisemmin kun me niin. Olit suoraan. Okay. Ja sitten muuttiin selkään niskalaukossa, mä en tiedä oliko se oma vai vihollinen. Jos se oli vihu, niin sit se käveli jotenkin omien välistä siihen mun taakse. Jos oli oma, no sitten ei kiinnosta enää. Hei. Kaikki respas. Ei mitään. Olla. Alright, phase 2 this time, get into the truck. Joo, me... No. Kaikki tietää, mitä tapahtuu. Uskaa respaa. Mä käyn kattoon tiket. Tää on jotenkin tuttua hommaa. Mitä mä teemme? 23 tikettiä alien. Orma kuollut nyt 5 kertaa jo tässä lyhyen ajan sisällä. Alussa ei kuulu milleen, nyt kuolee koko ajan. Toista. Sanoitko limaa 7 olette? Ei tarvi ampua kuitenkaan. Oi. Joo, ei mitään. Hyvä homma. Alfa 1. Mikä haluat? Sinne metsään aukuun ja etä joku oikea puolustusasema.
directly up the hill here is phase 2. Heavy fighting at bunker right now. Okay, this is the drop off. Go, go, go. Good luck. Thank you. Ja asema tiistiin tien tasa sen kaapkivel. On. Tossa on lima seiskalla 100 metrin päässä vihollista. Tai omia, en mä tiedä siitä. Toi kumppari edes näyttää suht vapaalta. Siellä on jotain kakkosen miehiä kai. Mä no, pidetään tässä vähän. Kymppi haluaa meiltä vähän kaikkea, mutta se ei kuitenkaan tiedä halua mitään. No pusketaan tietä pitkin pohjoiseen. Juliet 6, Juliet 7 vihollista. Meidän tehtävä on ottaa niihin kontakti. Länsipuolella tietä puskee. KK tien myötäisesti asemalla. Osaat me jäädään johonkin tähän vaan mitä. Mennäänkö me eteenpäin? Mennään vaan pikkuhiljaa eteenpäin, mutta siinä me edessä on vihollista. Puskee nyt tää tietä myöten, että niinku meidän edessä ihan nyt kohta pitäis olla vihollista. Kymppi on tossa suoraan meidän iisti puolella. Sitä ammuttiin. Kato vähän enemmän tänne länsipuolelle. Mä sanon, että me pusketaan nyt vaan tätä tietä pitkin eteenpäin. Joko vihollisen edessä tai niiden selässä sen jälkeen. Edestä ihan kuulisi rappuetta. Täällä on myös semmosia kuulisia. Lima viitoisella on vihollista, ne meitä sitä suoraan niitä. Mennään nyt empäri. Koitetaan olla sillä, ettei näytä lima viitoisella. Jes. Suoraan Norttiin. Mä huudan sit, kun tässä on seis. Meillä ei myöskään oo kiire, että mennään silleen varoja. Onks noin viholliset tossa meidän ees? Oi jumalauta, on. Lestä länsipuoli. Olla 50 metriä. Mennään. Siinä on 203 vähintään. Käännä puiden takaa. Liikku. Pusketaan hiljaa. Kuulostaa, että meni meidän ohjaa. Juu. Päästetään mitä selkeä. Menee. Mennään selkään, päästetään ne kävelle. Tulee päällä.
I see a truck in front of us. Must be enemy MSP. Menkää päälle ja vastaa paikalle. Mä kuolen. Mitä enempää? Näette, että ois ollu vanha 2. Kuitti, jatketaan pohjaisen. Mikä on staminan tilanne? Kuva. Piti jatkaa kävelle. Se haittaa. Bunkeri oikein puolen. Siellä on omiakin, mutta auttakaa vaan jos... Katsotaan eka tää lähiä, ettei se lähellä ketään. Mä nyt kuotu liian monta kertaa sillä, että meillä on vieressä vielä sitä. Ulkomaalainen tuli tässä niinku vastaan ja meni tonne iistiin päin. Näytti tosi omalta. Oma se on. Se on oma. En tiedä kuka se on, mutta se on oma. Pitääkö meidän vaihtaa nyt suuntaan, kun omia tulee vastaan? Voidaan lähteä itäänpäin, mutta mikä se oma oli? Mä en haluaisi ampua meitä. Meni. Onks tuolla tiellä joku eessä, nortissa? Varmaan.
nähnyt tän ennenkin. Mä oon ollut täällä ennenkin. Käteen tilanne. Alkikunnos vielä toistaiseksi. Ei pusketa nyt, että pidetään. Ja mä harjentalla oli kans sitten jo pyörimässä varmaan vihollinen. Ammuin yhden siihen. Siellä näkyy yksi vielä pystyssä aikaisemmin. Menin ihan pikkasen tän alarintaan. Näen nyt sen mäen. Ei tuo oikeuteen kuin innokkaasti ammus kyllä. Tää on samalla jossa katkaisi. Mulle kans. Sama. Pusketaan se tosta oikein kautta. Eikö... Hetkinen. Oma ehkä lähestyy idästä, no varmaan sitä päin. Ennen sata varmaa tullut vielä. Joo, joku mä katsoin kans samaa. Northeastissä. Juu, näyttäis kyllä omalta. Antaa lähestyä. Sotista. Jos millään tää halus. Tuntsa. Odottakaa. Oot roskaa, okay. Missä toi supliessi ja toi ammoboksi on. Mennään siitä Kreettaa pitkin etelä. Eli nyt suoraan itse. About. Se nelonen... Ei kun siis Bravo ei välttämättä mennytkö tänne TRP-neloselle, että siellä voi olla tai onkin viestit väkeä, että... Saatte mut kiinni. Kontakti, autisti. Tapettu, oli kiikarimies. Rekkurori. Hyvä. Ja se harjanta takana kuuluu heti ammuskelu. Jatketaan sieltä eastiinpäin. Ja sillä se harjantatkana kuuluu heti jotain räimettä. Joo. Tämä
puolelta. Ei varmaan mitään ammuksia tarvii hakea tässä. Kohta ehkä. Voitetaan aika jutut. Southiin päin vodalle. Sautiisti tien laidassa. Olemme poliisit. Ammutaan jostain Raimoakin. Ei mun mielestä mua ammuttu. Joo, sautiistista ainakin kaksi. Joo, Raimon on meillä linnassa. Vaikka ovat haavoittuneet edellä, nyt osaka iskee. Tien laidassa heti sen takana, siinä rinne putoaa sinne puntaan, niin siellä vihollista. Mennyt vähän lähellä sitten. Nää on nyt se rasan, missä on niitä valottuneet. Mä oon niinku siitä ruumiskasasta saattuisesti, mihin on muuttu. Aa, sä oot meni ohitte, kuitti. Suoraan ruumiista, niin vestiin tien toisella puolella oli mun mielestä joku tyyppi, mut mä en tiedä tapauksessa. Joku vissiin ryömii sen vielä. Heitän naatin siihen. Kattaako kuolleelta, ellei mennyt alareiden piiloon? Mut se meni sun tasalle tien toinen puoli. Tässä on aika hyvä kohta valvoa tätä. Mä en liikkunut mihinkään, että mikä oli juttu. Niin, mä menin sun tasalle tien toiselle puolelle. Kuitti. Koskaan sitten pesti puolella tässä tätä tietä pallistikin kanssa. Lima seiskalle tulee tykistö, ei koske meitä. Puskekaa sinne ruumiskasaan, vaikka ruumiin kyllä katoskin, mutta... Mä käyn siellä ammuslaatikolla, mä en enää kattele sitä kasaa. No, ballistikki tässä kasalla. Ei näy mitään. Yksi ruumis enää jäljellä. Puskekaa sieltä pohjoiseen asti. Tulkaa mua vastaan ne pohjoiseen. Mä olen puitten jälkeen teitä avoimella vastassa. Joo, tarvin. Mä tarvin ainakin lippuja. Ai, mä tuon muille kyllä, mutta sit mä en tuon varaa. Oma. Jep. Kattokaa niitä, että kuusien sisään ei jää kukaan. Yhsväämme. Mulla on nyt 12 lipasta, niin mä voin jakaa muille, tai sitten jos haluatte, niin tästä laatikota voi tulla hakemaan. Tuomitaan puhtaaksi. Mä tuon koko puskin mukana, niin tiedä pitkä. Tiellä. Ei porukkaa sautti tien päätä. Olettaisin, että omia, mutta voi olla väärässä. Omia siellä saattaa. Kun saattaa troskaa vähän myöhemmin. Itä laatikkoa varmaan kannattaa hirveesti rahdata. Vähän kevaa varmaan siitä vaan. Kunhan puhutat sinne talon eteläpuolelle.
näitte, niin oli oletettavasti vihollinen. Kakkonen ampuu niitä nyt. Tässä on tää laatikko, ottakaa tyhjäksi. Lähetäänkö me puskee niitä selkään? Me lähetään sitten niiden perään. Täällähän vitusti lippaita. Nyt jokainen ottaa tosta niin paljon AK-lippaita, kun saa kantaa. Silloin ne vihut. Ihan tuolla päässä. Vihollinen puskee etelä. Miten mä selvitän lisää? Jos toi vähänkin ammuskelee, niin me saadaan ne kiinni. Vihollista 10 metrin päässä. Onko se kontakti tapettu? Se on yksi yksittäinen tapettu. Varmaan voi jatkaa ihan hyvin. Joo, me, no käytännössä me. Äläkää ampuko siihen. Tulee takaa tulla. Takaa. Pitää varmaan puskee äkkiä tää pois ja jatketa. Puskee etelän, tappaa ne loput pihut pois tästä, niin kun ne puskee pohjoisesta pihun selkeä. Raimo, kato sä sinne pohjoiseen. Viimeinen niin. Kuitti. Ballisti. Ih vittu. Ammuin omaa. Voi perse. Kato sä sinne pohjoiseen. Onks sinne nyt näille bombia vielä? Vestissä on joku kontakti, mä ammuin roskaa vahingossa. Joo, ei mitään. On. Kuinka pahasti meni hittasi sut? Jes, ja Raimo, katoks sä tie suuntaisesti tässä vai? Joo, katon. Selkeä. Ampuko joku meistä tossa vestissä? Tuntsa. Nordvesti. Onks se vihu? Ammuks sä? On. En ammu.
Mä ammusin Nordvestista tyyppiä. Sainko? Nyt lentää savu, niin siellä on meidän kymppi, niin sitä ei ammuta. Mä otin vähän taaksepäin. Onko se pohjoisen vihollinen nyt, että sieltä ei tullut mitään? Tohon Nordvestiin tuli se joku jätkä, se on tossa kivikossa. Ehkä tajuton. Tuolla yksittäin kivi tossa on kyllä. Tarvitsä aina olla apua sen kanssa? En tarvi, mä tarvin suojausta, en apua. Se on hengissä. Sitä on koko ajan. Heidän granaatin sinne. Mä nyt roskalaa syke. Tilanne voisi olla pahempikin. Nordti Eastis tulee. Mä luulen, Raimo otti. Sama homma on muuta hän näin. Mä saatan ampua sua. Heitti savu tähän näin. Paikat ja nousee omana aikanaan. Mä oon koetanut vaan suojata tässä lähellä. Raimo alhaalla tossa savussa ja ne heittelee granaatteja tähän näin. Mä en tiedä, onko se hengissä enää vapakita. Nordista. Petroskan pystyssä. Mistä meitä niinku ammutaan tällä hetkellä? Meillä on vestissä vihollista, ei oo pois. Nordistis tulee vihollista ja heittelee granaatteja. Mä paikoin itteeni täällä suojassa. Mä sanon, että pikkuhiljaa vetää nyt koko ajan etelään ja ammutaan taakse mitä pystytään. Meillä vihollista no, vielä lännessä. Periaatteessa kakkosen miehet on tulossa tähän kanssa, mutta voidaan me kyllä vetäytyäkin. No kauanko me selvitään lähikontaktissa? Okei, okay, otetaan kauan. Mut lähtee Etsio ja Henki just täs näin. Mulla on aika pahasti paha tilanne, mut painakaa menemään vaan. Koita tulla perässä. Mä en usko, että mä pystyn tekemään sulle mitään tässä tilanteessa. Ballistik juoksenne mahdollisimman kovaa kauemmas, niin saadaan kuntoon ja kantoon. Tää liian puukko tappelu maasta. Onks toi valkoinen savu niinku vihollisen suun? Tien oikealla puolella joku. Veti oikealla puolella vihollista valkoisen sopimuksen tänään puolella. Veti karkku. Tietä myöden vaan ne irti kaikki. Onks Raimo ja Troska mukana? Raimo varmaan puon. Joo, no Troska. Troska on vielä. Otetaan tästä vestiin. Onko se ballistikki hengissä? Okei, ballistikki ei ole mukana enää. Mennään. Tulkaa mun perässä molemmat. Ei. Siellä vihollista. 50-100 metriä pohjoiseen. Tätä tuntuu kahta kauheammalta random. Mä äsken meni hyvin niin kauan, kunnes vihollista alkoi tulemaan taas 360.
missä ne on oikeesti? Sitten onko ne jossain pusikoissa? Me puhistettiin rippeitä tuossa tien myöten, mutta sitten jäi länteen jotakin vihollista ja alkoi tulla takaa niin vahvistuksia. Lopputulossa se, että niin kauan kun putsattiin, niin meni hyvin, mutta sitten kun tuli joka suunnasta, niin me menetettiin kaksi. Hei, mä näen värit taas. Onneksi olkoon. Tikkaa ulkoa no. Vielä sut. Noin, mä en ollut vielä morfiin. Miksi joo, ei? Kolmonen, lähettekö te nyt puskeet tota, sitä rinnettä ja... No, jos sä avaat karttas, niin niiden pitäis olla jossain tossa. Siis ei, ei. No joo, mut mä seison tossa itse. Mä katsoin tonne suuntaan, niin mua ammuttiin. Onko tää nyt vihollisia vai onko se vaan omat ampuu omi vai mitä emme? Joo, lähtekää Liman Seiskalle jo ihan. Mennään Liman Seiskalle. Lähtee puskeen takaisin vihollista, niin... Varmaan voi mennä aika hitaalla vauhdilla tossa. Joo, ja meidän vanhoissa asemissa, siellä on nyt ykkönen ja kakkonen, niin ne otti sen nyt uudestaan haltuun. Se ykkönen koukkas sieltä pohjaisesta, se on kähkustattu. Joo, lähtee nyt Liman Seiskalle ja... Tää on hyvä, meidän pitäis koko ajan toistaa vittu tämmöstä rotaatioliikettä pitää, niin... Niin, siis tää on ollut toimi paljon paremmin, kun nyt kun tehtiinkin jotain. Vittu, pyörii vaan ryhmät ympyrää oikeasti. Se on se todellinen taistelutakku. Heti kun mä rupesin antaa ryhmille käskyjä vähän niinku kympin yli. Se aikaisemmin, missä meikäkin voi olla mitään 4-5 kertaa putkea. Se oli aivan vitun tyhjän päivästä, kun se oli sinne samaan mestaan. Ilman joo. Mitään tietoa, ilman kunnollista omien määrää. Pukattiin paljon voimia siinä. Kun voi riitti laittaa kuinka. Meillä on tiketit loppu. No en tiedä, onko vastustajalla kanssa enemmän. No joo, mut meillä on ainakin tiketit. Missä mä jumissa? Kallio jää jumiin tossa. Tuo tappo kalliota. Paljon muutenkaan hengissä. Se, että loppu kaikki taistelu on kyllä omalla tavalla huolestuttu. Alfa 3, tässä on 15, mä nousen puskasta ja kävelen teitä päin. Mä näen teidät nyt. Hei. Hyvä ennakkovaroitus. Joo, mä ajattelin, että voi olla aika hyvä. Mä oon jo ampunut aikaisemmin omaa. Niin on mäkin. Mä en tiiä. Ehkä. Missä vitun suunnassa on hotelle 6? Bunkkerilla.
Mä oon nyt tässä teeri. Tai tässä missä tää rekkakin on. Mä hukkasin teihin. Tää tietä meille annettiin käskyä, että vähän niinku nopeempaa. Mennään lima yks. Joku auto meillä voi ensimmäinen. Mennään päin, jos se oikeesti nopeampaa. Tilanne ehtii mennä joka tapauksessa, miten meni. No siis silloin, että ei nyt ainakaan kävellä. Omiaan tässä meidän vasemmalla puolella on Bravo. Heidin näkin näköjään jäljellä. Mä täällä kutasin omaa heidin. Saanko mä sen takaisin? Onko siellä pidetty osa? Suoraan vestissä niinku omia ainakin, niinku ihan vieressä. Idässä ihan vieressä omia. Niin mitä vestissä? Juu, siis siellä. Vestissä on niinku vihollinen omia. Ne on molempia, siinä on Bravo meidän kavereita. Suunnistaa RPG-laukosta kohti. Tiet, juu, enpäin vaan. Koukataan vähän oikein. Laittaa hitaa vaihteen jo päälle. Juu. Ei tästä näe mitään, me mennään häiseen. Kivillä. Nordwesti suora. Tätä vaan tiedät. Tiedän, mennään bunkkerilla. Anakko ammutaan. Bunkkerilla 3 miestä. Suoraan vestissä. Miten tehdään? Me huomaamme kohta kuitenkin. Mä en näe ketään, mutta... Ammuta!
saatana menettää Fatal Lost Larson. Mikä vittu teet suolas niin pahasti? Sitä kivillä vai? Se granaatteja mukaan. Pääsikö se karkuun sen? Pääsi. Ainakin toistaiseksi. Joo, tosiaan toistaiseksi. Oma lähestyy. Oh fuck. Älä ammu! Oh! Fuck you. Tässä lopussa olisi vihuvoimaa. Huusin vaan, että älä ammu. Oli kyllä tosi, ainakin meikäläisen peli, niin
ei kyllä tiennyt miten päin mennään niin kuin, ja lähinnä toi vihollisten niin kuin, satana erottaminen, että en tiedä. No, ihan hauskaa.